Miehet voi kyllä tienata offilla. Mä en vastaa tuommoiset, minkälaisella pokella virittäydyt, että jos haluaa sekstailla munkaan, niin sit voi tulla sinne OFn puolelle, mutta. Pakko mennä nukkua, että jaksaa aamusta salille ennen töitä. Suosin Ekiä modeksi. Pitäisikö laittaa Eki modeksi? Oot höpö. Onks toi kehu? Mä oon menossa ehkä soffunkaan ruissiin, mutta mä en oo kyllä ikinä ollut festareillakaan kännissä. Ei kun huijaan, oon mä ollut kerran. En tunne ketään Nea Kerin. Ei soita mitään kelloja. Tuletko kanssasi polttamaan kirkkoja? Siis houkutteleva tarjous, mutta ei. Mitä mieltä jos OF ja TOK EU ja TOK? Voitko kirjoittaa ton vähän selvemmin? Mä oon niin eri aikoihin paikalla, ei tarvi. Koitetaan pärjätä, jos porukka käyttäytyy täällä. Mä oon ollut Ruisrockissa ja sit mä oon ollut Karjurockissa ja Aurafesteillä ja mikä se on DPTL:ssä. Kukaan ei sitä kysynyt, mutta vastasin anyway. Moi! Apua, mä katson ilmoituksia, mun on tullut setämieslaveriin ihan hirveästi seurauspyyntöjä. Apua, pitääkö lisätä sinne jotain kuvia? Ei olekaan 18 tää live. Tää on ollut niin asiallinen, kato. En tee 360. Mä en tee mitään fyysistä enää TikTok-liveissä, toi kuulosti vähän väärältä. Paitsi mä lupasin, että mä pidän Leekon rakennusliven. Me puhuttiin yhdessä livessä Leekoista. Puhuttiin Leekoista, niin mä lupasin, että mä käyn mun vanhempien luo hakemaan mun vanhat Leekot ja sit me voidaan rakentaa Leekoilla yhdessä. Siis oisin varmaan valmis. Mua niinku kiinnostaisi nähdä, kun mies runkkaa, mutta jos olisi joku sellainen taiteellinen kuva, kun mies on alasti suihkussa ja vesipisarat valuu rintalihaksia pitkin, tai joku semmonen video, missä mies vaikka puhuisi jotain tuhmia, niin semmoisesta mä voisin jopa maksaa. Mitä mieltä, jos EU kieltää TikTokin ja OF? Sitten pitää varmaan panostaa IGC:n ja PH, niin se olisi se urasuunnitelma part 2. I'm speaking Finnish. En ole hakenut Leekoja vielä, mutta haen varmaan ensi viikolla joku päivä. Suomen kieli niin vitun vaikea, TikTok ei ymmärrä mikä on sovellista, mitä ei. Siis jep, näistä voi puhua siis basically ihan mitä vaan. Mä nyt koitan pitää nämä livet silleen suht asiallisena, vaikka välillä lähtee laukalle. Mut sit heti jos vähän niinku vilauttaa, tai ei vilauta, siis jos mulla näkyy perse TikTok-liveissä silleen, että mulla on housut jalassa, niin mulla napsahtaa heti pänniin siitä. Ei ne ole vesipisaroita. No kyllä ne varmaan suihkus on vesipisaroita. Mä ajattelin kanssa on suihkuvideo. Se on selkeä toinen alusta heti, jos OF menee pänniin. Joo, ei siinä mitään niin sen kummallisempaa oo. OF ei todellakaan ole ainut alusta. OF on ehkä se tunnetuin alusta, mutta on kymmeniä alustoja, joissa on täysin sama toimintaperiaate kuin OF:ssä. Mitä mä kuvaisin niiden leekojen kanssa OF:ään? Voin kyllä kuvata, jos semmonen rakennan alasti leekoja. Oisko joku kiinnostunut? Niin, että jos menet kesken liven kuselle, niin pitää tarkkaan harkita, miten poistuu kuvaruudusta. Siis Joo, mun sivuilta löytyy kyllä kermaleipomisvideoita. Mä näytin just sateenkaakuvassa semmonen video, että me istutaan kakkujen päälle. Se on ilmeisesti joku juttu. Ja siis kuulostaa hauskalta. Hyi, Leeko ja kermavaahto. Toi ei vaan tiettäkö kuulosta niinku hyvältä. Mut vois läpällä. Oikeesti.
Ainakin se herättäisi huomioon, jos mä rupeisin mainostaa joka paikassa silleen, että Legojen rakennuslive tulossa mun OF:n. Kaikki tilaisi ihan varmaan vaan niinku mielenkiinnosta, että mitä helvettiä niinku siellä on luvassa, jos olisi joku Legojen rakennuslive. Mutta tänne TikTokkiin mä teen kyllä Legojen rakennusliven, kun sitä on pyydetty. Sitten tulee taas jotain vähän hassuja kysymyksiä. Kaikkea kannattaa kokeilla ainakin kerran. Ei ihan kaikkea, mutta jotain juttuja. Voi vitsi, kun mä haluaisin niin pitää Lutkakissan kanssa sen TikTok-liven, se olisi hauskaa. I'm from Finland. Oikein sanoo kiinnostaa, ei kink shaming, mutta mikä on ollut